Tomi ja Janinella on rinnakkaasi. Simoni tulee sitä takaa. Kato nyt, lähteekö Tomi Simonin peesiin, jos lähtee. No. Pitäis nähdä tää tilanne nyt. Käännä enempi, ei tarvitse kääntää. Toisella kääntyy muuten paremmin tuo kannu. Älä kala edes. Mitäs tässä on? Aina onko toi vuoremaa toi? Hyvä mukkala. Heti vaan. Amerikin tulee vaan. Hyvä Esa! Hyvä Joni! Katsot, se vetää toi Niina ihan, ihan käsillä. Kai me mennään kattoo vai katoo? Huova voittaa uudella Kauhajärven ympärimelonnan ennätysajalla. Ja saa yleisöltä raikuvat aplodit.
Ja yhdeksän, numero 19 Joni Nieminen 16-vuotiaiden poikien sarjassa. Kolmas Tomi Nieminen 27-32.